No olihan jonkunlainen elokuva toi. Tuossa tuli nyt tunti 51 minuuttia katsottu leffaa ja olihan jonkunlainen leffa. Tää oli tää. Disneyn esittämä Pirates of the Caribbean tuottajalta tää Disney tässä on. Prince of Persian. The Sand of Time. Tää oli nyt jonkunlainen seikkailuelokuva 2010. Kyllä tää niinku ihan semmoiselta kattomisen arvoiselta oli, että tämän kyllä kattelee, mutta ei tää ole mikään niinku semmoinen, että jatkuvasti voisi ehkä katella. Kyllä mä annan ainakin 3/5 tälle. Toiminta oli loppuun asti. Ja tossa mä just katoin, että se ensin, silloin kun ennen kuin mä elokuvasta kai varmaan tiedettykään vielä silloin, kun tuli toi Prince of Persian Platform Games Original. Kun se tuli, niin se oli 1989 tehtiin se peli. Kun mä sitä kattelin kuvia tästä alkuperäisestä, mikälainen se alkuperäinen peli oli. Tuossa on siitä alkuperäisestä pelistä vähän kuvaa, että siinä on se tyyppi, joka menee se tästä Prince of Persian alkuperäisestä pelistä. Se oli loistava peli, sekin tuli palattua jonkun verran. Tossa, ja sit siitä on tullut muitakin pelejä sen jälkeen. Sen jälkeen se on tullut paljon erilaisia versioita tosta. Tosta Prince of Persianista on tullut monta erilaista versioa, pelejä ja muita. Niinku versio sitten tosta pelistä. Pelejä on tullut ja niinku ja tämmöstä, ja se oli ihan, kyllä sen katteli sen. Sen kyllä sitten katteli ihan, että toi alkuperäinen peli on mun mielestä loistava. Se on loistava, ja on tykännyt tosta pelistä kyllä, että peli oli loistava. Tuli pelattua oikein kunnolla, ja mitäs tässä, no muuten tää tiistai-ilta on mennyt mukavasti tässä, ja tää nyt tuli vihdoista viimein katsottua, kun mä en sit ajattele, että koska mä sen katson, mutta ei ollut aikaa katsoa, niin nyt oli sitä aikaa hengähtää ja katsoa se sitten. Ja kiitos lahjoittaneille leffasta. Ja sitten mulla on yksi muukin juttu. Tässä on sitten niin tästä, heitän tästä vielä tästä rööperistä. Mulla oli toi, oli tää rööperi. Tämä, mulla oli tää, mutta mä vaihdoin sen pois ton rööperin, kun mä otin sen tilalle. Otin tilalle rööperin, mikä on tämmöisessä pahvimuoveissa, joka tuli silloin lahjoituksella, niin mä valittiin, että kumman mä otan, otanko mä sen, minkä mä olin itse ostanut, vai otanko mä tän käyttöön. Tässä on 2 levyä. Tässä oli 2 levyä rööperiä. Eli ykköslevy ja kakkoslevy. Otin tän sitten, tämän, ja vein sen toisen sinne, niinku sinne videoliikkeeseen. Silloin joskus kauan aikaa sitten vein sinne videoliikkeeseen vaihtoon. Vaihtoon sitten ton rööperi. Et nyt mulla on 2 erilaista. Tää on tää pelkkä kannit, tässä on 1 leffa, mulla oli tämä 1 leffa, mut sit mulla on tää rööperi, missä on tällaiset näppärät erikoiskannet. Tää on tän, tässä lukee, että tää on, mistä sen nyt näkisi. Se on hankala kattoo. Tossa. 2 levyn erikoisjulkaisu on tämä. Tää on joku erikoisjulkaisu, tämä rööperi. Joku erikoisuus on tämä 2 levyn erikoisjulka. Tässä se nyt näette. 2 levyn erikoisjulkaisu.
Niin sen takia mä otin tämän mieluummin kuin ton tavallisen rööperin. Nyt mulla on niitä kaksi täällä. Kiitos tästäkin lahjoittaneelle, mutta en ole aikaisemmin tainnut sanoa, että mulla on tää. Niin nyt niitä on kaksi. Joo. Ihan hyvin on mennyt tänään. Tää päivä on mennyt mukavasti täällä. Ei tässä sen... Ei oo sen kummempaa tässä, mitään sen ihmeempää tapahtunut tässä. Ton leffan katoin, eikä mitään muuta sen ihmeempää tälle tiistaille. Ainoa mikä oli vaan se, että kävin siellä uimassa. Kyllä oli, mä veikkaan, että se on 10 astetta vettä. Se olisi jotain noin 10 asteista vettä. Et oli kyllä pirun kylmää oli toi vesi. Ja nyt se on sitten tehty, talviturkki on tipo tiessään. Ei oo talviturkkia. Joo. Tästä kohta hiivitään sinne nukkumaan. Kellot laitetaan heräykseen, vaatteita katellaan ja katellaan minkälaista keskiviikkopäivä tulee. Tossa tulee ja mullahan on että mulla on 12, meen 12, pääsen 4:00. Torstaina meen aamuun ja aamu. Mulla on sitten torstai ja perjantai aamuvuoroja sitten. Eli nyt mennään sitten niin. Joo. Kyllä. Nyt mennään sitten aamuvuoroon ja se on sitten siinä. Ensiksi on, ei ole ihan iltavuoro, mutta ollaan 4:00 asti, 12:00 ja sitten on noin. Noi sitten ollaan 4:00, niinku noi on sitten tossa. Tommiset vuorot mulla on keskiviikko, torstai ja perjantai. Joo. Ei muuta kuin, ja pitäkää hyvää kesää, viettäkää oikein rauhallista. Ja meitsi tästä ei ihan vietä kesälomaa, vaan tässä nyt menee kesä 18 päivään asti ja katsoo sitten, koska on kunnon kesä, loma, tai joku loma sitten. Joo. Ei mulla sen ihmeempää tässä ole, että ei muuta kuin oikein hyvää yötä kaikille ja valvokaa niin pitkään kuin jaksatte. Teillä on sitä kesälomaa. Ei muuta kuin valvomisiin tai nukkumisiin. Meitti täältä lähtee ihan just nukkumaan ja näin. Ei tässä sen ihmeempää. Joo. Tällaista oli tähän ja pistetään, jos mä muistanut laittaa, tai jos mä oon unohtanut, niin laitetaan nyt terveisiä Mikko, Eero, Nikolas ja Kapullekin. Tästä kaikille heille terveisiä tähän videoon. Ei mun sen kummempaa. Nyt mä tästä alan kohta lähtemään nukkumaan näihin kuvia tunnelmiin täältä.